Et oo koskaan kuullut, niin saat anteeks, mutta tulet silti iltämän auki ranteeks. Nimi toppas on MC Forssalainen, eli se tarkoittaa mulla kainulostoin aine. En vedä turpaa, ainoastaan servaa ja dikkaa myöskin heittää kaikista muista äpäristä herjaa. Ja kaikki nyt messi, koska toppa freestylaa ilman minkäännäkö stressii. Täällä on Suomen parhaat, alan sitten uskoa. Taisin pistää joka seinä vaan tukkoa tai judolukkoa. Ja niin se vaan menee, ja tyyli, enkä ala koskaan rehentele, koska sana tulee sanan perään. Meillä ollaan muuta kuvaatteet kerää, josta on vitun ämmä vieressä herran, mutta se on normaali. Enkä oo vittu mikä... Hyvää huule. Mikäs Akalla meininki? Siinä kuulikin. Vaan pisse tarvit lisää, niin meni. Heitä joku odottelu freestylina. Freestyle odottelu, kun meikä rappaa silloin pitää joka homma on melu. En tarkoita, että on homma vasta, että te rupeatte huutamaan sen takia, että sattuu, ettekä te pysty tekemään muutakaan. Kuka vaan meikä on sit videokameralla, kun meikä tulee rima asettamaan tyyliä, jos olen paska. Mä te ette mene siitä yli mitenkään, sen takia mestaruutta jo tänään mun kädessä pidellä, siis se titteli. Te voitte palaa takas mikseri, jos MC tulee vastaan, hirtän ne vittu oman kikkeliin. Ja se on varppia, varppina, se on Kaijo edustaa kaalinaa, niin sen laa. Se on meikä juttu, tääkin on tuttu ja mä muutin sen kanssa nukkuu vähän.